Ei, Oh dear. Oh dear dear. Aha, se on video. Niin. Jotenkin, kun se on... Se vaan kun näkyy vaan siluetit. Mun äijätkä meni metsään, jos mun sisä ei. Ollaanko niinku eri reunoilla? Vai mitä me, keinutaan tässä? Mä yritän antaa vauhtia, mutta huomaa kukaan. Ei! Mä en uskalla se mun kengät on niin. Apua! Okei, nyt riittää, Tulkaa pois vaan. Okay. Joo, hetki vaan. Mä en oikein pysty keinoa pysäyttämään. Tää tulee mun käsi. Kellot seisauttaa. Ja ajan pysäyttää, kun maailma lainaa kaikkein kauneinta. Joo, ei kyllä niitä ei ole mennyt jo ehkä. Vai haluatteko te syödä niitä? Keinuissa. Niin. Voidaan hoitaa. Hetken aikaa. Ehkä tässä, jos haluat kurotella se. Sä et vissi ottanut sitä, kun mä olin tälleen. Ja sä yritet kurotella pitkälle. Kumpi sitä on parempi? Mä olin sitä. Struglenestor istuu, seisoo tasan tässä. Tässä ei kukaan muistut, paitsi Hayner, Seifer, suck my balls. Anyway, mä oon nyt mestari ja Seifer, sä et oo. Kuka on paras? Kuka on kingi? Minä oon kingi. Mua, mua. No niin, miltäs tuntuu istua voittajan läsnä ollessa? Miltä tuntuu istua voittajan läsnä ollessa? Hei, voittaja tarvitsee yleisön. Tämä nainen ei oo mitään. Se ei... Hei, se ei oo noin ilkeä. Mulla on ikävä roksasia. Kuka on roksas? Mulla on ikävä roksasia. Mikä hyvä. No, mä voitan ensi kerralla. Ja sitten sä ikävät vaan minua. Okei. Okay. Hayner out. Muistakaa mua, fanit. Mahtava trapeetsitaiteilija Iino lähtee liikkeelle! Minä en ymmärtänyt mitään, mitä minä sanoin juuri, mutta ei mitään. Haastaja saapuu. Mitä? Haastaja saapuu. Minä en taistele! Minä pakenen! Sen tuuppaa siellä, koska mä voin tuuppia joka paikassa. Älä tule! Mä olen katu tässä nyt. Mä niin näen sen, että kun sä oot nyt niinku lukinut itse sen ympärille, sit sä tuuppaa, niin sä vaan kelaatat silleen niinku viuu. Silleen niinku tän ympäri sinne maan naamaeella silleen poks. Jos sä et päästäis irti, niin sä oot naama tossa kohta. Tää kykenis. Ai vittu mun päätti särkeä korvaan kanssa, kun naurattaa jonkin reperukki. Mä sanoin, että mulla on henki tossa hetki. Korvasta tuntuu, se on ollut ikävä.
apua, mitä tapahtuu? Mitä sä teet? En mä mitään tee. Okei. Okay.